Mitä sä täällä teet? Mä kyllästyin hotelliin. Sitä paitsi tää on sattumoisin mun kotini, josta mä yhä omistan puolet. Lipsanen soitti. Se on saanut omaisuuden ja ensimmäisen version valmiiksi. Mitä se muhun liittyy? Eiks me voitais hoitaa tätä niinku aikuiset? Mä ajattelin, että jos sä voisit tavata sen tänään. Et sä voi tänään mihinkään mennä. Mä oon sopinut sulle illalla palaverin Schachternin maahantujen kanssa. Se täytyy perua. Jonkun sinne on mentävä. Mä voin ihan todella huonosti. Tietysti, jos sä siitä huolimatta haluat treffeille, niin ihan vapaasti. Mä syönkin yksin. Cesar salaattia lisää viiniä. Hei, onko tossa kanapastassa basilikaa? Laitetaan. Selvä. Sitten mä otan 2 annosta mukaan. Mulle ja mun miehelle. Hei. Sailako se oli? Salla. Täällä onkin. Varmaan ihan kiva syödä. Ihan vaikka ilman seuraakin. Jarkkohan odottaa mua kotona lakanoiden välissä. Vanhan avioparin täytyy aina välillä keksiä vähän vaihtelua. Kohta me syödään yhdessä vuoteessa. Kynttilöiden valot. Ihanan romanttinen ilta tiedossa. Mä luulin, että olette eroamassa. Hei! Mistä mä itse asiassa voinkin kiittää sua? Ilman sua me ei oltais saatu meidän asioita selvitettyä. Kiitos, Saila. Kaikista pahinta tässä on se, että mä kuulin totuuden Jarkon vaimolta. Oisit nähnyt sen ämmän vahingoiloisen ilmeen. Mulla teki mieli niin lujaa pamauttaa sitä lättyä. No olisit pamauttanut lättyä sitä Jarkkoa. Se tässä nyt suurin syyllinen on. Nyt se soittaa. Mä en vastaa. Se jätkä ei huijaa mua enää ikinä. No niin. Hyvä, Salla. Oliko rankka palaveri? Ainakin sikäli, etten ollut tehtynyt yhtään valmistautua. Mä oon tosiaan pahoillani, että sä joudut uhrautumaan mun puolesta. Mutta ehkä mun laatima pieni iltapala vähän helpottaa. Oho. Sähän oot laittanut pöydän korjaukseen. Pienenä korvauksena. Sä et vaikuta enää yhtään kipeältä. Mä join yrttiteetä. Se auttoi kummasti. Kieltämättä mulla onkin kyllä aika nälkä. Mä löysin tätä parempaa tunisialaista sirahia. Sitä, josta sä erityisesti pidät. Ai sitä on taas saatavana. Pienellä etsimisellä. Ja toivottavasti sä pidät edelleen myös kanapastasta. Sä sitten muistat kaiken. Ainakin kaiken oleellisen. Mitäs sua on vaivaa? Tuo. Mä toin sulle muhkakahvia. No vai ite kahvis? Sulle ei maistu. Ei ainakaan sun tuomana. Okei, kiitos. Mites sun ilta meni? Mä oon todella pahoillani, että mä joudun menen töihin. Kulta, mä yritin soittaakin sulle, mutta mä en jostain syystä päässyt läpi. Miksköhän? Niin sitä mäkin itsekin ihmettelin. Olisikohan johtunut siitä, että mä en ehkä halunnut vastata sulle? Minkä ihmeen takia? Siksi, koska mä oon saanut tarpeekseni sun valheesta. Sä oot ihan samanlainen huijari kuin kaikki muutkin miehet. Joten nyt ole hyvä ja poistu, jotta mä voin jatkaa töitäni. Mistä ihmeen valheista, Salla? Kaikista. Lähet tökki. Eikö me nyt voitais... Minä tapauksessa sä kaipaat vaan pientä mielenvirkistystä. Istu alas ja odota hetki. Tadaa! Isabella, mä en ole muuttanut mun mieltäni meidän eron suhteen. Ei nyt puhuta ikävistä asioista. Ehtihän sitä myöhemmin.